Päävalmentaja Sami Kapanen, kotiottelu Jyppiä vastaan takana, oma analyysi pelistä. Ensimmäinen 20-minuuttinen, niin mahdollisesti kauden paras kokonaisuus ja sen jälkeen ihan totaali irti päästö, fokus väärissä asioissa ja totta kai vastustajalle pitää antaa krediittiä, että nostivat tasoa, mutta mun mielestä enemmän oli kyse siitä, että mitä me ei tehty kuin että mitä Jyppi teki ja tuollaisella intensiteetillä ja työn ja yhteispelin laistamisella niin on aika vaikea pärjätä. Perjantaina jatkuu pelit, niin mitenkä tuommoinen ykköserän hyvä pelaaminen, miten se säilytetään sitten läpi peli? Niin, tai palautetaan. No siis kyllä se niin kuin, mä uskon, että me ollaan sen verran fiksuja, että me otetaan tuosta oppia ja me oltiin hyvällä tiellä. Tuossa oli monta hyvää peliä peräkkäin, missä saatiin oikeanlaista tulosta. Siellä oli paljon pelaamisessa jo hyviä elementtejä. Sitten se, että toi 20-minuuttinen alku niin oli niin kuin todella hyvä kokonaisuus. Että me saatiin hyvää hyökkäyspeliä ja puolustettiin järkevästi. Me oltiin aktiivisia, mutta että kyllä toi niin kuin meillä oli pieni tai aika isokin opetus siitä, että miten haurasta se kuitenkin on, että se vaatii aina sen tietyn sitoutumisen ja niiden pienten asioiden kautta, että kamppailun pelaamiset ja laukausten blokkaamiset ja maalille menot ja semmoinen halu siihen vähän raastavampaan ja likaiseen työhön, niin se pitää olla kaikilla ja koko aika tai muuten, niin me ei olla noissa voittokamppailuissa mukana. Lasse Lappalainen, kotiottelu Jyppiä vastaan takana, analyysi pelistä. Ensimmäinen erä oli meiltä hyvä, että liikuttiin hyvin ja oltiin pelin päälle. Loput kaksi erää, en tiedä mitä tapahtui, että romahti peli aivan täysin. Jyppi teki sitten pari maalia siinä ja ei vaan saatu kerättyä itsemme takaa jo jahti. Siellä kuitenkin hyvännäköinen niin sanottu tahtomaali sanoisin sinulta, niin muutamalla sanalla siitä 1-0 maalista. No siinä tuli reboundi siihen vasempaan kulmaan ja katsoin, että pääsen siihen ekana. Ja väylä aukesi siitä maalin takaa ja päätin kääntää ja muutaman kerran yritin ja toisella meni. Että joskus käy tälle ja oli niin kuin sanotaanko, että avoimet ovet oli maaliessa. Tässä muutama päivä aikaa, niin mitä pelaaja käy pään sisällä asioita, että kääntää tämmöisen tappio-ottelun sitten taas voimavaraksi seuraava ottelu? Pitää nollata toinen ja kolmas erä. Että ensimmäinen oli hyvä, että saman drive siihen. Ja, että ei muuta kuin etiä päin ja